Okei, mä ostan nämä puut sit takas. No. Nonnee. Mitä tää nallu? Mä haluan antaa Kaisalle treatmenttia vedäs. Mä menen ainakin just Ihan kummia, ei sillä mitään väliä. Vedä. Joo, Missä? no. Mut on siis se, että Kaisa saattaa tappaa, mutta on... Niin se saattaa olla vähän ongelma, jos yksi veka kostama joutuu. Ei! Morde! Ei mut se kuolee! Hyi helvetti! Älä se Morde hiilaa! Ei, mistä se tulevat? Paskaa. Olin